Morjesta vaan, se on Slinko, Taksmartin parissa. Niin me ollaan tosiaan pelaamassa Minecraft Dungeonsia, niin kuin varmasti monet huomaa. Ja tota noin niin, joo, tervehdys kaikille, jotka paikalla on. Siellä on tosi paljon väkeä tällä hetkellä, joten ei kai muuta kuin mennä suoraan vaan pelaamaan, koska tota noin, niin mä en tiedä mitä muutakaan mä täällä tällä hetkellä tekisin. Eli tosiaan, jos joku tietää, ollaan pelattu muutama kerta täällä näin livessä nyt tätä ihme, mitä tää on Minecraft Dungeonsia. Ja me ollaan vedetty jonkun verran missioita, niin mä päätin, että tällä kertaa mä vedän pelaan tätä yksin, eli en ota yhtään jäseniä ja muita tällaisia mukaan. Toivottavasti ei haittaa ihmisiä. Ja tota noin niin, joo, katsotaan mitä tästä oikein tulee. Mä miettisin, että mä voisin vetää tästä näin niinku ihan järjestyksessä. Tällä hetkellä me ollaan vedetty noin kaikki läpi, mutta täällä olisi tällainen esimerkiksi, ja täällä olisi niinku sitten sen jälkeen muita mielenkiintoisia ehkä mitä voisi vetää. Niin mä ajattelin, että jos me vedetään tää Soggy Swampi vaikka, niin voisiko se olla yksi vaihtoehto. Mun mielestä joku näistä kentistä me yritettiin vetää, mutta ei päästy läpi viimeksi. Ja tota noin hetkonen. Okei, mulla olisi just tähän kohtaan niinku mahdollisuus vetää tää. Mä voisin vetää vaikeamman, mutta se olisi sit taas, mä en tiedä. Mä ajattelin, jos me tänään päästäis vetää kaksi läpi, niin mä vedän nyt ehkä alkuun vähän helpomman. Ja sit kokeillaan, jos päästäis vaikeampaa läpi. Ja no, katsotaan mitä siitä oikein tulee. En tiedä, tuleeko siitä mitään, mutta eiköhän sen kohta huomaa. Morjesta vaan kaikille, Busseemia, Kirsi ja muut, ketkä siellä on tosiaan. Mahtava nähdä teidät täällä näin. Ja tota noin niin, katsotaas, mitä tässä oikein selitetään. Eiks mä kertakaan mennykään tänne? Voi olla, että en oo. Okei, täällä on ainakin hullusti noita, tota noin niin, archereita, se joka on kiva, että skeletoneja siis. Niin jo, mun pitäis löytää se illageri jostain, mutta enpähän oo tähänkään mennessä mistään löytänyt sitä. Sanokaa, jos äänet on huonosti, liian kovalla, liian pienellä, joku ääni, niin ehkä me sitten tehdään jotain siitä. Pidä hauskaa, pakko lähteä, ettei tuu spoilereita. Oi, ei, ikävä kuulla. Mä oon ymmärtänyt, että tässä on aika silleen, että tota, ei tästä edes hirveästi spoilereita niinku silleen tuu, vaikka pelaisi samaa peliä. Tässä on kai niinku aika paljon niinku muokkausta, tai silleen pystyy muokkaamaan peliä. Ja tota, niin katsotaan nyt. Mä en enää muista yhtään, miten tätä pelattiin. Ja tota, katsotaan, että osaanko mä enää pelata edes. Ja mua häiritsee tää sade, mutta sille ei varmaan voi yhtään mitään. Me saatiin nyt hakattu muutama tyyppi. Ja tota noin niin, tästä lähtee liikkeelle. Mulla ei mitään haju sit minne päin mun pitää mennä täällä näin. Mutta eikä se tässä selviä, kun pikkuhiljaa mennään eteenpäin, niin löydetään oikeisiin paikkoihin. Ja silleen mennään tänne näin nytten. Ja yritetään vaan hakata mahdollisimman paljon tyyppejä. Ja katsotaan, että selvitäänkö me sit siitä. Siitä hengissä vai miten tulee käymään? Äänet liian pienellä, tarkoitatko sä peliäänet liian pienellä vai niin kuin mun äänet liian pienellä? Kummat on liian pienellä? Mä luulen, että ehkä peli. Mä en enää muista ollenkaan miten toi peli toimii. Joo, mulla on vähän sama ongelma. Mä en oo täysin varma, että osaanko mä tätä edes pelata. Mutta no, eiköhän se tässä selviä. Mun pitäisi jostain saada kai kartta. Olikohan se tabista tyyli? Silleen, että jos mä haluisin tota noin niin tehdä jotain. Ai niin joo. Mä unohdin, mulla on nyt niinku kas näitä ihmeen juttuja käytössä, mitä voi käyttää. Joo, tapista mä saan tän kartan näkyviin, eli mä näen, että okei, tonne voi mennä. Joten me tullaan esimerkiksi nyt kiertämään tää tästä näin niinku tänne päin. Ja katsotaan sitten, mitä tapahtuu Aasta. Ei mitään haju, mitä tosta äsken tapahtui, joten ei oo tieto. Mitä tapahtuu Dstä? Mä sain laaman. Okei, mulla on laama nyt, joten se on ainakin varmaan hyvä juttu. Ja katsotaan, niin katsotaan, sut hakattu ja sen jälkeen. Periaatteessa mulla olisi nyt toi TNT myös, mitä voisin käyttää. Jos mä haluaisin, mutta no en nyt ainakaan tähän mennessä oo käyttänyt. Mä sain ton peli. Mä oon kuullut, jos sä oot saanut ton peli. Tota noin, niin kiva tietää. Katsotaas nytten. Hetkonen. Mä sain pelituolin. Joo, no niin, hyvä. Onneksi alkaa. Se on hyvä, että on pelituoli, niin pystyy sit pelaamaan. Mä en tiedä, onko mä kertakaan näitä noitia vastaan pelannut mitään, mutta tota noin, niin ei nyt ainakaan vaikuttanut tähän mennessä kauhean vaikealta, joten kaikki on hyvin. Slinkon sun kuvauksessa lukee minipeli. Ai jaa, no ei kai sille voi mitään, se on ihan ok, eikä se ole niin tarkkaa, mitä siellä lukee. Mitä siellä lukee minipeli, miten niin, mä en ole ihan varma, että miten voi lukea minipeli. Mutta mä en tiedä, missä siellä se mukaan lukisi edes. Mutta katsotaan nyt, okei, jos mä siis käytän jotain esimerkiksi Aata. Niin, okei, se tekee tolleen ja sitten mä voin lopettaa se, joo, okei. Ihme plasma, totona niin, juttu, joten se on hyvä tietää. Ja sitten jos mä käytän mun mielestä S, niin se räjäyttää niinku kaiken. Joten sen takia mä sitä en ole nyt käyttänyt tässä kohtaa ollenkaan. Toi on matkittu Ratchetista. Musta tuntuu, että siitä Ratchet on matkittu vaikka mistä muusta. Näitä on ihan sairaasti kaikki mahdollisia tämän tyylisiä pelejä. En mä usko, että niitä on yksikään niinku mistään tietystä matkinut. En tiedä, mikä on ensimmäinen tämän tyylinen peli, mikä on ollut, mutta joka tapauksessa pelataan Dungeons minipeliä ja yritetään läpäistä uusia haasteita. Okei. No ei saa, että sellaista sattuu.
Nyt me joka tapauksessa mennään täällä näin. Tää nyt ei ainakaan tää mennessä ole vaikuttanut mitenkään hirveen vaikealta. Nyt jos mä käyttäisin tosiaan esimerkiksi, pomppaisin tänne ja kokeilisin painaa S, niin mä saisin jo räjäytetty käytännössä kaikki. Siinä vaan menee kaikki mun noi ihme jutut, mitä se käyttää tohon, joten se on aina mitä tapahtuu. Majoistus näkymätön, mä en tiedä mitä varten, mut noinpaa enää, joten eikä siinä heitetään toi nyt tonne noin. Katsotaan, jos se räjäyttäisi jotain meille. Ei se nyt kauheasti räjäyttänyt, mutta muutaman tyypin. Niin saadaanpa jousiammuntaakin ehkä harrastettua nyt sitten. Mä en tiedä, onko tää joku juttu, mitä mun pitäisi nähdä, mutta ei näytä siltä. Joten siinä me vaan jatketaan. Ja ai niin, ja pitää muistaa tuplaveetä painaa, niin saa ton aina ton healthy potionin käyttöön. Sä katsotaan, oliks täällä vielä joku tyyppi, olihan täällä. Mut täällä nyt ei näyttänyt ole sen enempää yhtään mitään. Ja tota noin niin. Tuosta puuttuu yksi välikin. Okei, ei. Ei se on niin tarkkaa, ei se on niin tarkkaa. Tota noin, niin ei se varmaan ketään toivottavasti ainakaan haittaa. Ei sitä koskaan tiedä. Täällä on nyt noita hulluja illakereja tai noita, joten niitä pitää varoa. Vai onko noin niinku pillakereja? Mä en edes tiedä itse asiassa, että onks ne jopa niinku silleen, että ne ei oo illakereja, vaan ne on pillakereja. Mutta joka tapauksessa, tota noin, niin nyt te yritetään saada väkeä tuottua. Ja tota noin, niin kasvissyöjä Kerttunen laittoi euro 60, tota noin, niin 7 senttiä. Kiitos erittäin paljon, tota noin, niin donauksesta. Arvostan erittäin paljon. Ja tota noin, niin tosiaan, jos haluaa laittaa superchatteja ja viestin sellaisen korostetun viestin, minkä mä näen varmaan. Niin se on tosiaan mahdollista, siinä on se super chat nappula, siitä pystyy laittamaan tosiaan viestiä, jos haluaa. Ja tota noin, niin voi vitsit, okei, nyt katsotaan, ettei käy mitään huonompaa tässä näin, ettei kuolla yhtäkkiä. Toi oli parempi crossbow, nyt mitä meillä on ollut, ja voi, okei, okei, kaikki hyvin. Nyt meillä kuoli toi meidän, tyyppi, joten sitä pitää vähän varoa ja heitetään tonne noin tollanen nyt, ja katsotaan, jos toi räjäyttäis vaikka ton pikkusen, no räjähtää se. Mut se nyt ei auttanut paljon saada noin tyypit tosta noin hakattu, joten se on täydellistä. Ja joo. Se on ollut joka striimissä silleen, jep, mäkin luulen, että se on ollut joka striimissä silleen, niin se nyt on jäänyt, mä vaan kopioisin sieltä niin edellisestä, joten saa luvan, kuulkaa kelvata. Mikäs tää on? Hetkonen! Mitä tästä sai? Tästä sai vaan Emeraldi, älä tuu tänne näin kiusaamaan mua. Ei oo yhtään kiva juttu. Tää näyttää niin coolilta. Mahtava kuulla, jos tykkäät. Tää on mun mielestä ihan mielenkiintoinen hauska peli. Ja tässä tosiaan pitää vaan varoa, että ihmiset räjäytä mua. Vitsi, mä säikään, että ois käynyt huonosti. Katsotaas nyt, yritäis hakata sut siitä, niin jes saat. Ja nyt me ollaan jotenkin näkymättömiä. Mä en tiedä, miten toi näkymättömyys toimii, että kuka on näkymätön ja milloin. Mutta saadaan joka tapauksessa kaikki nytten. Nyt tässä kohtaa ainakin hakattu, että se on tärkeintä. Ja periaatteessa mulla olisi upsain, niin mulla oli toi tientä, mä unohdin sen. Noin mene sinne, niin noin räjähti. Sieltä pari tyyppiä lisää, joten ainakin tähän mennessä näyttää, että tää ei ole ollut mikään hirveen vaikea. Katsotaan, jääkö me tänne jotain näkemättä. Oli täällä ainakin yksi tyyppi, jota hakataan ne tosta noin. Ja sen jälkeen sinut siitä niin ja sinut noin. Ja hakataan sut vielä tolla tavalla. Ja täällä on muutama tyyppi, jotka pitäisi olla helppo homma. Itse asiassa nyt meillä olisi ollut mahdollisuus, jos me oltais haluttu, niin me oltais voitu räjäyttää noin kaikki. Whoops, okei. No niin, saatiin siitä ainakin paljon noita sieluja tai noita, niin se on hyvä. Koska Rocket League, varmaan ensi viikolla sitten tois Rocket League vuoro, näin mä vähän veikkaisin ainakin. En ole täysin varma vielä, en lupaa mitään sen erikoisempaa, koska en osaa sanoa tarkkaan, että milloin mä sitä seuraavan kerran aion pelata. Mutta nytten niin hakata ne tyyppejä, katsotaan, ettei tehdä mitään tyhmää vahingossa kuolla jonnekin. Esimerkiksi tuolla tulee creeperi, niin sitä pitää varoa. Nyt sillä on päässä tollanen juttu ja hehehe, sinne kuolit. Aha. Helppo homma. Noin, ops, okei. Okay. Hetkonen, räjähtikö? Mä en tiedä oikein, että saanko mä siitä äsken räjähdysdamagea vai mitä kävi, mutta joka tapauksessa vaikuttaisi toi, kun mä rullaan jonnekin menemään, niin mä en tiedä, mistä mulla on sellainen, että se räjäyttää tyyppejä, mutta näköjään se räjäyttää tyyppejä, mikä on ihan kiva juttu. Ja nyt itse asiassa mulla olisi mahdollisuus käyttää S-vihdoin, niin mä käytän sitä, joten saada toi juttu käytettyä. Ja sitten yritän hakata nämä muut tyypit tästä näin, ja siitä saadaan level upia, joten se on hyvä juttu. Periaatteessa nyt meillä olisi mahdollisuus tosiaan sitten vähän myös upgradea meidän kamoja, että sitä voitaisiin katsoa, että mitä siitä saadaan aikaiseksi. Katsotaan, onko tää nyt jotain, mitä me ollaan missattu, koska mä en tiedä. Ei näytä siltä, että täällä olisi mitään missattu. Täällä on kaikki mun mielestä käyty. Mä nyt menen täältä vielä, kun täällä on kaikkea jännää, mutta hetkonen, onks tässä niinku sit melkein kaikki on niinku käyty tai silleen, koska toi näyttäis, että toi kartta loppuu tänne kesken, mutta no mennään kattomaan. Eikö niin oo, siellä oli se ihme aita, mistä pitää mennä sit läpi, totta. Okei, okay. Mun piti vaan tuota noin kaldrinit, jotta mä pääsen eteenpäin. Mä käydä katsoa vielä, oliks täällä jotain. Täällä on yksi tollanen, mikä me voidaan ottaa, ja onks täällä jotain salaisuuksia. Ei täällä ainakaan näyttäis olevan mitään.
Joten siinä tapauksessa me voidaan jatkaa. Paino M-mappi. Joo, eli tonne mun pitää vielä mennä. Tosiaan mä ite painanut tabi. Tässä näkyy silleen pienellä tää, jotta mä pystyn näkemään peliä samalla. Mutta nyt kun tossa nyt ei ollut mitään ihmeellistä, niin nyt on mahdollisuus tosiaan karttaakin painaa. Mutta se tarkoittanee sitä, että täällä tosiaan aukes ehkä mahdollisesti tää portti, joka on täydellistä. Sitten me mennään täältä näin vaan eteenpäin ja katsotaan, mitä täältä oikein tulee. Mulla olisi tosiaan tää A-juttu, mitä voisi käyttää. Mä en oikein vaan tajua, miten se toimii ihan tarkalleen. Mä nyt äsken hakkasin noita tyyppejä, mutta ei se oikein tehnyt mitään erikoisempaa. Se vaan niinku vetää ton ihme valon säteen. Ja hetkonen, oliks tää siinä? Ei, kokeita tää jatkuu. Mä jo ajattelin, että olipa nopeasti käyty läpi, mutta ei sentään. Kyllä tää vielä näköjään jatkuu, joten hakataan sut nyt siitä, niin ja sen jälkeen katsotaan, ettei toi tyyppi tee mitään paa meille. Hakataan se, ja tää toinen myös. Ja morvaan kaikille, ketkä nyt tänne on löytäneet. Ja ranki 3-1 veti sekunnissa pelin bossin. Okei. Mikä ranki mä tällä hetkellä on? Mä oon tällä hetkellä level 22, eli periaatteessa se ei pitäisi olla kauhean vaikea. Sekin kai riippuu varmaan vähän vaikeustasosta, että mikä vaikeustaso on. Täällä jossain joku Enderman, nyt se katos, hetkonen! Mikä ime Enderman äsken jossain näkyy, mutta nyt sitä ei näy missään. Äsken oli ihan varmasti, okei, me jatketaan siis eteenpäin. Koska sitä ei nyt tossa ainakaan missään näkynyt, joten mennään tänne näin ja katsotaan. Siinä on Enderman. No niin, nyt pitää hakata sitä. Okei, siitä. Ostaa tuohon. No nyt sen jälkeen mä voisin käyttää S. Oho, ei ollut mitään järkeä käyttää S. Hei, possu, älä karkaa! Possu, älä karkaa! No, älä päästä mun possuun karkuun! No, jes, mä saan hakattu sen jälkeen. Tosta noin räjäytetään ja katsotaan, saadaanko mä toihin hakattu nyt. Ei pitäisi olla mikään hirveen vaikea. Käytetään tota nyt miksei ja sen jälkeen muutama osuma siihen, niin se olisi siinä, mutta ei onnistu. Kuolen nitten. Kiitos, loistavaa. Katsotaan, nytten me ollaan saatu vaikka mitä esineitä itselle, joten me voitaisiin kohta katsoa, että onks ne mitään mielenkiintoisia vai onks ne kaikki vaan jotain ihan turhia. Eli jos mä painan esimerkiksi E-tä, niin mä pystyn katsomaan tosiaan täältä, että mulla on parempi levunen ainakin toi Bovi, mutta mä en tiedä, haluanko mä nyt upgradea niitä, siinä kestää aina kauan, ihmeellinen peli, jep, tää on tällainen aika simppeli, että tässä mennään vaan ja hakataan tyyppejä, ei pitäisi olla kai monimutkaista. Korjaan sekunneissa, ei sekunnissa. Okei, joo, mut kuitenkin, et ihan nopsasti vaan. Mut tosiaan siis yhä siinä on se, että siinä on eri vaikeusasteita. Se toki riippuu vähän, että mitä varmaan kamojakin on käytössä, niin pääsee nopeampaan tai hitaampaan väkeen hakkaamaan. Mutta katsotaas nytten, onko täällä missään mitään. Siellä on ainakin hulluja tyyppejä taas vaan, ettei nää saadaan aika helposti nää jompit hakattua. Mun olisi ehkä pitänyt sittenkin valita niinku vaikeampi vaikeusaste siinä mielessä, että niinku huomaatte, että tää ei ihan hirveen vaikeeta ole. Toisaalta me voidaan tosiaan ottaa sit siihen toiseen dungeoniin, jos me keretään sellainen vetämään, niin joku vaikeampi vaikeusaste. Mä luulen, että se voisi olla järkevä idea. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Oliks tää vaan ympyrä? Tää oli vaan ympyrä, joten ei me sinne sit turhaan mennä. Joten jatketaan tänne päin ja katsotaan, mitä täältä löytyy vai löytyykö yhtään mitään. Sieltä löytyy ainakin yksi toinen creeperit. Joo, creeperit on onneksi helppoin ne saada kaella. Kailla lyönnillä hakattu, se riittää. Toi TNT on outo. TNT siis on sellainen, mikä voisi heittää. Okei, ei tolla tavalla, mutta sen voi silti heittää, jos haluaa. Mä luulen, mä olisin heittänyt sen paljon pidemmälle, mutta noin. Nyt ei ole TNTtä enää. Se on siis sellainen vaan, mikä saa nostettu itselleen. Ja sen jälkeen sen voi heittää tonne noin menemään. Ja katsotaan nyt, hakataan sut siitä niin ja sen jälkeen seuraava tyyppi. Ja Sinko nostan ehkä jäsenyyden. Mahtava kuulla. Kannattaa tosiaan hankkia jäsenyys, jos tosiaan haluaa saada erinäisiä etuksia, mitä siitä tosiaan saa. Esimerkiksi just sen, että pääsee sit jatkoleipättelemään mun kanssa. Tai sitten jos haluaa peleihin mukaan, niin kannattaa liittyä jäseneksi. Ja katsotaan sitten, hei, nyt loppu tollanen hakkaaminen. Nää yrittää tehdä mulle pahoja juttuja, mutta ei onnistu. Kuulkaas nytten. Pienet tyypit, ei oo teidän homma yrittää hakata mua, koska mä hakkaan teidät ja sehän on ihan helppo homma. Käydä saakka täältä nyt tällainen ja katsotaan sitten, että mitä muuta täältä oikein löytyy. Musta tuntuu, että niin kuin tekin sanoitte just, tai siellä joku sanoi just sitä, että bossi oli tosi helppo päästä läpi, tai itse asiassa oliko se nyt just Aleksi, ketä sen sanoi, niin musta tuntuu kanssa, että tää on jotenkin
jossain määrin tuntuu jotenkin vähän liian yksinkertaiselta tai helpolta peliltä tai silleen, koska tässä kuitenkin vaan niinku juostaan tälleen näin täysillä ja tuolla oli jotain, niin sitä varten mä menen sinne. Ja sit vaan tota noin, hakataan kaikki vastaan tulevat ja mä en ainakaan vielä huomannut mitään niinku spessuun niinku taktiikoita tai mitään tuollaista, mitä tässä tarvitsisi tehdä, jotta pärjäisi. Niin toivottavasti tässä jossain kohtaa tulee jotain sellaista, koska muuten tota noin, tää on aika tällaista vaan, että juostaan vaan ja hakataan slimeit ja ne eivät tee mulle mitään, koska mä oon vaan niin OP tai jotain sellaista, niin mä en tiedä, tonne mä voin heittää tuollaiset TNT, niin ne ehkä mahdollisesti räjähtää sinne. Kukaan ei siihen oikein räjähtänyt, niin yksi tyyppi ehkä räjähti, joten mielenkiintoista. Jos teillä on jotain omia mielipiteitä tästä pelistä, niin kertokaa ihmeessä, olisi kiva kuulla. Että mitä kuuluu, tai mitä kuvittelette tästä pelistä, tai silleen. Mä menen tonne noin, kun mä oon käynyt tämän paikan läpi, ja sitten, mä en tiedä, onko toi niinku se paikka, minne pitää mennä, vai pitäisikö mä mennä just toiseen suuntaan, mutta eikö se kohta selvii, että minne pitää mennä. Milloin kyläyhteisö? Kyläyhteisö tuli just, mehän pelattiin sitä tossa noin jatkoilla. Tosiaan kyläyhteisö on sellainen paikka, mikä löytyy Slinkocraftista, mikä on niinku mun sellainen kylä. Kyllä, oma kylä, missä tosiaan noi jäsenet pääsee messiin, niin sitä tosiaan jatkoillahan me pelattiin sitä justiin Crit PvP streamin jälkeen mun mielestä, niin silloinhan sitä tuli. Katsotaan sitten, onko tää nyt sellainen uusi paikka, mihin mun pitää mennä? Hetkonen, mä en nyt tiedä, kumpi oli sellainen paikka, mihin mun kuulus mennä. Olisiko mun kuulunut mennä sittenkin tuonne toiseen paikkaan aluksi? No ehkä siellä ei ollut mitään sen spessumpaa, ehkä me mennään tänne vaan, ja jos siellä oli jotain, niin se on voi siinä tapauksessa, joten katsotaan, mitä täältä tulee vastaan. Täällä on vaan tällaisia tyyppejä, jotka on silleen, että hihi, kuolette pois, haha. Ei ole mitään ongelmaa, teidän kanssa tapellaan, joten mennään tästä näin täysillä vaan tälleen. Tolletti voi käyttää ton ja sitten hakata noin ja sitten mennään tänne näin. Ja katsotaan, jos saadaan teidät siitä hakattua ja muutama tyyppi vielä lisää. Ja siitä noin. Tai sitten katsojen kaupunki, en tiedä milloin tulee seuraavaksi, se on kuitenkin sellainen sarja, mitä mä oon miettinyt, että en ehkä tee ihan hirveesti enää. Ja hei, muuten hyvä, tossa tulikin mainita mieleen. Nyt lauantaina normaalisti olisi tullut Let's Playtä, mutta nyt kun mulla on Let's Play loppunut, niin mä luulen, että mä teen sillä tavalla, että mulla jää hetkeksi aikaa lauantain videot ehkä tauolle, koska mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi siihen lauantaille edes alkaa kuvaamaan. Niin älkää ihmetelkö siitä, jos lauantaina ei tule video, koska se johtuu siitä, että mä en oikein tiedä, mitä siihen pitäisi tulla. Ja muutenkin ehkä vielä vähän lomilla, kun niin lämpimät kelit ja muuta tällaista, niin yritetään keskittyä ehkä vielä vähän muihin kuin videoiden tekoihin, joten älkää ihmetelkö sitä lauantaita sitten. Ja katsotaan, täältä saadaan supplyita, otetaan niitä. Kauanko tää striimi on mennyt jo? 16 minuuttia, eli ei mitään hirveän kauan. Tee lauantaille random pelivideoita. No joo, jotain tuollaista voisi tehdä, mutta kun mä en oikein tiedä sit mitä, kun en mä jaksaisi koko ajan tehdä vaan minipelejäkään, niin koska niitä on tullut aika paljon, ja nyt on paljon väkeä, joten räjäytetään teidät kaikki siitä, niin ja katsotaan, että saadaanko me alkaa teet tästä näin, saadaanhan mehän tästä ihan helposti hommat hoidettua, joten ei mitään hätää. Hetken aikaa tuntui siitä, että tässä saattaa olla nyt sellainen, mikä olisi paha paikka, mutta ei sit ollutkaan. Ei sit ollutkaan paha paikka, joten ei mitään hätää. Hakkataan sut siitä niin, ja sen jälkeen taas tulee liikaa väkeä, joten räjäytetään vaan kaikki, ja se riittää meille erittäin hyvin. Tonne väliin jotenkin pitäisi päästä, katsotaan tonne, kun päästään tuosta noin, etkonen. Joo, päästiin, hyvä. Otetaan se, ja sitten katsotaan, mitäs toi noita haluaa meistä, teet halua mitään, okei. Se oli aika simppeli homma, ja sitten sinut siitä, niin tolla tavalla. Niin se on ihan hyvä. Tee Let's Play konnien kanssa. No, sekin voisi olla. Musta tuntuu, että se aika nopeasti menee siihen, mitä meillä toi, nyt toi konna saarikin on. Että sit siellä tapahtuu asioita ilman, että mä oon paikalla ja sitten joudutaan koko ajan vaan selvittelemään niitä. Ja sit se menee vähän se koko idea, mitä pitäisi tehdä. Niin mä en usko, että mä Let's Playtä enää pelaan, koska se on sellainen mikä on vähän niinku... Vähän niinku nähty juttu tai silleen. Mulla on tällä hetkellä Minsuorissakin vähän sellainen ongelma, mä en oikein tiedä, mitä mun pitäisi siinäkään silleen tehdä, koska se kuitenkin on sellainen niinku tavallaan pelkästään Let's Play, siinä ei mitään sen spessumpaa oo. Se on vähän hankala juttu. Voitko addaa mut kyläyhteisöön? Joo, mä voin addata kaikki kyläyhteisöön, no mä addailin mun mielestä teit jo siinä, niin tossa noin silloin Crit PvP-streamin jälkeen mä voin addata uudestaan, jos siinä oli jotain
jotain tyyppejä, jotka pitäisi saada addettyä sinne. Niin, pelaa hardcoreen. No, kun mä pelasin just hardcoreen läpi, niin en mä tiedä, onko siinäkään oikein mitään ideaa sitten lähteä uudestaan sitäkään tekemään, koska toikin oli niinku ultra hardcore ja se oli vielä niinku simppelimpi. En mä tiedä, oliko se kuitenkaan mun mielestä niin spessu juttu, että sitä haluaisi tehdä lisää tai silleen. Ainakaan kauhean moni ei tuntunut tykkäävä siitä kauheasti, niin ops, tiputtiinko me jonnekin? Tiputtiin, okei. Okay. Mä ajattelin, että pitäisikö tonne jotenkin päästä. Toi näyttää sellaiset paikat, minne pitäisi ehkä päästä. Mut mä en oikein tiedä miten. Niin, tää on vaikeeta. No niin, nyt sä leisit sinne. Ok. Hetkonen. Juodas toi nyt ja katsotaas. Pystyttäisikö me mennä tästä kenties sinne? Tällä tavalla. Olisiko tää huono idea, jos mä hyppään tästä näin niinku tonne päin? On se huono idea. Okei, mä en tiedä miten tuonne pääsee, joten ehkä me ei mennä sit tuonne noin. Toi on kyllä hämmentävää. Kyllä luulisin, että sinne pitäisi päästä esimerkiksi tosta noin. Noin, no niin, jes, mä tiesin, että sinne pääsee jotenkin, mutta ongelma oli vaan, että miten, niin nyt päästiin sinne, niin päästään takaisin. Hyvä, loistavaa. Sitten jatketaan tänne päin ja teit pikku jobbeja ihan sairaasti. Wow, eipäs nyt te kiusutamaan. Ei ole ollenkaan kiva juttu. Mitäs tää nyt teki? Toi teki tolleen, mutta hetkinen. Mä en tiedä, käytäks mä tulla jotenkin väärin tällä hetkellä, koska noi kaikki tyypit tai se ei oikein toimi silleen, mitä mä haluaisin. Mun pitäis niinku käyttää tälleen. Okei, ja sit mä voin lopettaa se. Okei. Mä en ihan taju, että miten toi toimii, mutta ehkä se toimii, kun opetellaan. Eli tosta noin ja sit voidaan lopettaa se. Okei. Ehkä tajusin. Mä en tiedä, mitä mä sitten äsken väärin, että se ei toiminut, mutta joka tapauksessa saatiin noin hakattua tonne noin tolle. Okei, ei se edes tehnyt mitään. Ihan kummallista. Okei. Wow. Hei, nyt mä jäin jumiin. No niin, menkää pois. Slingograss survii. Joo, mä miettisin, että sitä voisi tehdä, mutta se on sitten taas, joo. Mä luulen, että sitä mä alan jossain kohtaa tekee ehkä enemmän. Mutta mä luulen, että ehkä nyt enemmän on just kyse siitä, että kun on kesälomat pidetty, niin menee taas hetki aikaa, että oppii pelaamaan kunnolla tai striimailemaan ja ei kun tekemään videoita, niin muuttaa. Mutta joo, okei, tässä on joku tällainen hullu juttu. Okei, mulla ei mitään mikä tää on, mutta joka tapauksessa meidän pitää nyt näköjään hiilaa hiukan. Sen jälkeen mennään tänne näin ja katsotaan, että mitä saadaan tehdyksi. Eli ammutaan vaikka täältä näin. No niin, tuhoudu sinne niin kunnon räjähteet. No niin, hyvä. Loistavaa, sitten me jatketaan tästä näin vaan tolla tavalla. Ai niin joo, mä tajusin just äsken, mulla on niinku tätä povejakin, mitä voi käyttää. Unohdin ihan täysin, että mulla on yhä povi, millä mä voin kyllä ampua. Joten sitähän meidän pitäisi sitten hyödyntää. Ja katsotaan sitten tuosta noin, ammutaan tolla tavalla. Ja mä en näe mitään. Ei, okei, kaikki hyvin. Kaikki erittäin loistavasti, me juostaan nyt tänne näin. Ja katsotaan. Nyt saatiin vähän haastetta tähän peliin, joten se on ainakin loistavaa. Ja mulla on jo sairasti näitä muuten bovisotteja, mitä voisi käyttää, joten niitä kannattaisi ehkä käyttää tässä kohtaa. Tolla tavalla, sen jälkeen mennään tänne näin, ammutaan tonne noin ja katsotaan sitten. Mennään lähemmäs, ammutaan noin ja sitten kauemmas taas, noin, hyvä. Ja sen jälkeen me voidaan ottaa mutta toi jo käyttää hiili. Kaikki hyvin. Okei, sit hakataan steijät siitä, niin tolla tavalla, noin. Ja sitten katsotaan, jos tää laama saisi tehty jotain aikaiseksi. Tästä näin ammutaan taas näitä tyyppejä. Ammutaan kaikki ympärillä olevat tosta noin ennen kuin käy pahemmin. Hyvä, kaikki hyvin. Ei mitään hätää. Hyvä Slingon. Jep, jop, nyt on tilanne päällä. Näköjään vähän pahempi tilanne, mitä äsken. Joten ammutaan tonne noin hiukan. Ammutaan itse sinne niin näitä nuolia. Nuolia yritetään ampua silleen, että ne sieltä niin kuolis mahdollisimman nopeasti, koska niin kun mulla on näitä nuolia, niin näitä kannattaa hyödyntää. Joten katsotaan sinne, niin ammutaan ihan vaan suoraan. Suoraan tonne päin jonnekin, katsotaan siitä, niin ammutaan suht tolla tavalla. Sen jälkeen tonne noin vaan lisää ammuksia ja mennään lähemmäs, että voidaan ampua toi tosta noin. Katsotaan, saadaanko me ammuttu se vai käykö meillä jotain ennen kuin me saadaan se ammuttua tosta noin pikkuhiljaa. Okei, pitää ampua nää ympärillä olevat myös. Ympärillä olevat pitää hakata ennen kuin käy huonosti ja mennään takas tähän näin ja sen jälkeen hakataan teitä taas tosta noin helposti ja räjäytetään vaikka tosta noin nyt toi ympäristö, niin se on sitten helpompi ehkä sillä tavalla tehdä ja sitten taas jatketaan tuon padan ampumista. Se näyttää siltä, että se on niinku aina mitä meidän pitää tässä kohtaa tehdä, tärkeä juttu, ja sen jälkeen nyt on lähellä, että pata räjähtää, joten katsotaan, nyt pitää saada äkkiä vaan nää ympärillä olevat tyypit pois ennen kuin tässä käy silleen, että me kuollaan. Noin, mennään takas tänne päin, ammutaan tonne päin, katsotaan osutaanko sinne, niin ei osuta tällä hetkellä ollenkaan sinnekään päin. Joten se on vähän pahempi juttu. Tuolta noin ammutaan teitä nytte. Ja beat it. Come on! Anna mulle hiili, niin sen jälkeen mä voin mennä tonne noin viimeistelemään ton tyypin. Joten nyt voi mennä viimeistelemään. Tosta noin ammutaan. Ja sen jälkeen vedetään hiili ja sitten se oli siinä. Huuu!
Okei, se oli aika paha. Hei, Naksufrendi päivitti itsensä minne konnaksiin. Mahtavaa nähdä, Naksufrendi. En painanut mitään. What? Mitä? Miten niin et painanut mitään? Hämmentävää. Hämmentävää, jos et painanut mitään, mutta tervetuloa varmaan. Tai jotain. En tiedä. Toi oli täys misklikki. Misklikki vai et miten se voi olla misklikki? Mä en ihan ymmärrä. Musta tuntuu, että se ei voi olla misklikki. Kyllä siinä vähän enemmän tarvii tehdä. Oho, tuolla yksi kana. Hei! Kana, tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Oli misklikki. En painanut mitään. En oikeesti painanut mitään. No miten sit voi olla misklikki, jos et sä klikannu mitään? Ei se silleen toimi. Mutta joku tapauksessa me päästiin tää ensimmäinen paikka läpi, joten se oli täydellistä. Okei, loistavaa. Pistäkää GG:tä chattiin. Milloin pelaat Zavastin kanssa? En tiedä vielä, mutta Zavasta on tällä hetkellä armeijassa, niin siitä ei tiedä, että milloin se on. Paitsi katoin noita vitsin jäsenyysjuttuja. Okei. Mikä sulla sit äsken oli jäsenyys? Mä en edes tiedä, mutta nyt kun me päästiin tämän läpi, niin nyt me voidaan katsoa sitten toi pitää klikata auki, voidaan katsoa vähän noita, että mitä kaikkea meillä on. Ja tosiaan, joo, onnistuttiin tossa noin, joten se on hyvä. Saatiin tollanen jännä juttu ja katsotaas nytten, mitä me saatiin. Meillä on ainakin parempi tollanen, joten me voidaan vaihtaa se tohon. Noin ainakin mä luulen, että se on suoraan vaan, että se on vaan parempi. Tällä mä luulen, joten mennään sillä. Sen jälkeen... Hei! Leo Virtanen, tervetuloa chat-konnaksi. Hetkonen, eiks mulla näkynyt sitä missä tossa noin äsken? Mulla ei jostain syystä... Eiku hetkonen, oottakaa sekunti, mun pitää katsoa, että eiks mulla on noin näkyvissä. Kyllä noin supit ja noin pitäis näkyä tossa noin. Paitsi että se pitäis olla tuolla alla varmaan. Juu, hupsista. Sori, ettei näkynyt striimissä, mutta se johtui siitä, koska mulla näköjään noin jotenkin ihan väärinpäin tuonne laitettu. Nyt ne pitäis näkyä chatissa, eikö striimissä, jos joku liittyy tai muuta sellaista. Joten toivotaan näin. Ja tosiaan, tervetuloa erittäin paljon chattikonnaksi. Mahtava nähdä uusia konnia tosiaan paikalla. Ja siellä niin porukat tietenkin, mitä pitää tehdä. Kalastellaan konnia lisää, jos siellä on uusia tyyppejä, jotka haluaa tosiaan liittyä. Niin liittykää ihmeessä konnaperheeseen, konnailemaan minun kanssani tai jotain sellaista. Laitetaan tollanen meille nyt, koska siinä on 35 ton juttu. Me voitais tässä kohtaa myös myydä tää pois, jotta me saadaan siitä rahaa. Saadaan samalla myös sitten upgradeettu. Paremmin meillä on 9 nyt noita ihme enchantausjuttuja, joten niitä voidaan tehdä. Ja katsotaan sitten, mikäs tää nyt on. Tässä mulla on toi ihme Electrified. Se oli mun mielestä kiva. Mä voisin pitää sen, ellei tässä on jotain. Tässä on joku cooldown ja frenzy. Katsotaan, mitä ne tarkoittaa ees. Tää vähentäis cooldowneja noissa mun artifakteissa. Ja tää sit taas, jos mulla on vähemmän kuin puoli HP:ta, niin mun attacki nousisi. Ne olisi molemmat ihan kivoja periaatteessa, mutta en mä sit tiedä, onks ne tarpeellisia. Mä voisin itse asiassa, Mä voisin mennä sanoa myydä nää pois, koska näitä mä en tarvii. Ja mä mietin, kun mä en haluisi, että mulla on näin paljon näitä kaikkia sielujuttuja. Tää siis tarkoittaa sitä, että se käyttää noita ihme sielusysteemeitä. Niin kun ne käyttää molemmat sitä samaa, niin sit mulla on sellainen ongelma, että sit kun molemmat käyttää samaa, niin se on ongelma. Liittyisin, mutta en voi ainakaan vielä. Ei saittaa. Onko jäsenet tämmösiä? No jotain tommosia suunnilleen, en tiedä. Mutta hetkonen, mulla on tää miakka, mikä on, tai kirve, tai pikki, mikä on 21, ja täällä mulla olisi miakka, mikä olisi 31. Et mä voisin periaatteessa upgradea mulle kans ton, mut muistaakseni tää on sellainen, mikä on tosi lyhyelle vaan osuu, ja se on niinku melee damage paljon pienempi. Joo, tuolla näkyykin. Tää on paljon pienemmälle alueelle. Tää on paljon nopeempi, mutta tää on pienemmälle alueelle. Niin mä en tiedä, tykkääks mä tosta? Niin, mä en tiedä, pitäisikö mun vaihtaa, kertokaa miten mieltä olette, pitäisikö mun vaihtaa toi tohon noin, vai onks toi hyvä, mikä mulla nytten on? Ja mikä, oliko tässä jotain? Pet attacks targeted mob. Okei, okay, joo, eli sit saa jotain jännää. Katsotaan, me voitais ottaa täältä jotain jännää. Tää fuse shotti oli kiva, otetaan se. Eli ne tekee räjähdysdamakee, se on kiva juttu, tehdään sellainen. Ja sen jälkeen täältä olisi punchi, joka punchbackkäisi, emme sellaista tarvita. Damakee lisää, eli saada vaan enemmän damakee, se voisi olla ihan hyvä juttu. Tai sitten target shots. The second shot reduces damage. Ehkä me otetaan tää supercharget. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa, mutta sehän selviää sit kun me aletaan menemään tuolla noin eteenpäin, että onko siinä mitään järkeä, ja otetaan tähän näin nytten toi. Niin mä luulen me pärjätään noilla nyt erittäin hyvin.
tässä oli tosiaan toi, niin sen takia mä ehkä haluaisin mieluummin pitää sen. Toisaalta tässä mulla olisi sitten move speed ja nämä artifaktit toimis nopeampaa. Et sinänsä toi olisi ehkä parempi, mut sit taas toi, en mä kyllä tiedä haluuks mä sitä. Oho, mun ei pitänyt vaihtaa, mun piti myydä tästä näin muutama tällainen pois. Tääkin olisi ihan kiva tää koira kyllä, mutta mä en tiedä tarviinko mä sellaistakaan. Joten siinä tapauksessa tonkin voi vielä myydä, koska se on huonompi kuin toi. Ja hankaluuksia kysymyksiäkin. Nää on aina niin vaikeita, kun ei mulla mitään haju, mitä mä haluaisin säilyttää. Mutta ehkä me mennään näillä. Eli mä pidän yhä tän. Jos mä saisin jonkun tällaisen aseen, missä mulla ei olisi, mikä ei olisi näin nopea, niin mä voisin ehkä ottaa sen. Vai pitäisikö mun ottaa tää nopea? Vaihda. Mä en ymmärrä. Tää ase on nopeampi kuin tää mun pikki. Se näkyy tossa, toi speed on nopeus. Se on niinku, tässä on paljon nopeampi. Se on toi vihreä osa, kuinka paljon nopeampi se on. Mut tää on paljon heikompi. Ja tän area, eli se kuinka pitkälle se lyö, niin on paljon pienempi. Kun sit taas tässä tosiaan, tää on paljon voimakkaampi. No, vähän hitaampi vaan, mut muuten tää on niinku silleen. Ja tässä toi numero tarkoittaa sitä, että kumpi on niinku periaatteessa parempi. Niin tää on selkeästi parempi periaatteessa, mutta... se miakan nimen alla on damage. Jep, tässä on tosiaan melee damage 44 ja tässä on 32. Eli 32 on heikompi totta kai kuin 44, mut sit taas, koska tää on nopeempi, niin se tekee damagea niinku per sekunti nopeampaa paremmin, mutta en mä jaksa. Varmaan sitä vaihtaa. Tää olisi ehkä ihan kiva, mut kun mä tykkään tästä Electrified-jutusta, niin sen takia mä pidän mieluummin sen. Älä vaida, ota Duckersit. Hei, sieltä liittyy seuraava tyyppi. Joe, MacBoss, tervetuloa chat-konnaksi. Mä oon tämmönen uusi tyyppi ja laita rampage. Meina, mikä oli rampage. Kiva, että porukkaa liittyy lisää tänne näin. Joten tervetuloa erittäin paljon. Ja joo, after defeating mob, there is 10% chance increased attack speed by. Niin eli mä saisin vielä nopeamman attack speedin. Tai sitten, että joku lightning osuu johonkin nearby enemiesiin. Tai sitten, että ne syttyy palamaan. Mä voisin ottaa ehkä mieluummin tämän lightningin. Tää voisi olla aika mielenkiintoinen. Mut sit taas mä en tiedä, että defeating a mob. Mennään nyt tällä. Mä luulen, että kyllä me pärjätään ihan hyvin. Mikäs on meidän seuraava paikka, mihin me halutaan mennä? Mennäänkö me desert-temppeliin? Uskallanko me sinne mennä? Äsken me pelattiin tällainen, mikä oli niinku silleen, että mun poveri oli paljon parempi. Joten ehkä me mennään tähän, että meillä on hiukan haastavampaa. Ja... katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Onnistutaanko tässä vai ollaanko me ihan pulassa, kun nyt joudutaan mennä hiukan haastavampaa? Mä luulen, että me pärjätään kyllä ihan hyvin. Joten ei siitä. Toivottavasti ainakaan mitään hätää, koska me kuitenkin tullaan saamaan tästä todennäköisesti ainakin yksi level up, niin eikö sit ole ihan järkevää mennä tänne näin. Ja me voidaan sitten katsoa noita aseita tässä näin kesken peli, jos tuntuu siltä. Ja eikö täällä ole ketään? Eikö täällä ole missään ketään? Täh? Mikä juttu? Onks tää joku bugi? Hello, missä kaikki on? Halo? Siellä tyyppejä, no niin okei. Mä ajattelin kans, että tää on kyllä kummallista, että ei oo missään ketään. Joten juostaas tänne näin, ja niin katsotaas, tuolta on aika sut nytte. Ja sen jälkeen, wow, nyt mä jäin, no niin, saadaan hakattu sut siitä, niin siitä varmaan vuosi, kun on viimeksi ollut sun kanavalla. Ihana olla takaisin, 5 euroa, kiitos Joe erittäin paljon 5 eurosta. Mahtava kuulla, että on ihana olla takaisin. Ja tervetuloa tosiaan erittäin paljon konnien joukkoon. Se on mahtava nähdä, kun porukkaa liittyy konnaksi. Ja joo, ei muuta kuin tervetuloa ja varo ansoja, sanoi joku. Okei, mä yritän varo ansoja. Katsotaan nyt, nyt mun pitää sit ampua noit tälleen. Mun pitää niinku ladata toi, jos mä haluan ampua niitä kunnolla. Joten se pitää muistaa nytte. Ja tosiaan sieltä tulee toi 5 euroa. Nyt se näkyy se viestikin, joten kiitos erittäin paljon siitä. Ja katsotaan. Nyt mä jäin tähän jumiin vähän hassusti, joten mennään sit hakemaan tuolta noin juttuja. Nyt me saatiin hei uusi miakka. Heti kun me puhuttiin siitä, nyt otetaan toi miakka. Joten katsotaan millainen miakka se on. Ja se on joku sielun kerää ja toi ite miakka kiinni, joten katsotaan. Tällainen, tää antaa plus 1 sielun keräyksiä, joten tää on täydellinen. Joku tuolla kuulisi, jossa on joku ääni, että joku tulisi tänne, mutta ei. Okei, eli otetaan siis toi siinä tapauksessa. Ja myydään nyt tää pois, joten tää oli ihan täydellistä, että me saatiin toi otettua. Joten nyt meillä on todella voimakas miakka. Tää on todella hidas, mutta tää on ihan ok. Joten nyt kun me lyödään ketä vaan, niin siinä käy kaikki hyvin. Ja oho, sä pelaat tätä, mä oon vetänyt tän 100% kaikilla vaikeusasteilla, kaikilla leveleillä, jep. Joo, musta tuntuu, että tää ei oo ihan supervaikea peli. Fire aspekti en ehkä halua.
Tää vois olla ihan kiva, että mä saisin helttiä noista, kun mä tapaan. Wow! Hei! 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 Tyyppi! Hei! Tyyppi! Hei! Ei nyt oo aikaa tapella, niin. Ei ollut kiva yllätys tollanen. Kautas uudestaan. Ehkä mä käytän toi nyt tässä kohtaa. Että ollaan vähän rauhassa saada olla. Niin, tässä tosiaan nytten weakening. Mä voin tota noin niin... kaikkia nearby enemeitä, niitten tota niin attack damage heikkenee, jos mä käytän tän. Se voisi olla ihan hyvä idea. Toi fire aspekti ei mun mielestä ole hirveän hyödyllinen, varsinkaan näin voimakkaaseen aseeseen. Ja toi on sellainen, että se hiilaisi mua, mut sit taas tarviinko mä sitä. Eli fire aspekti on tässä paras, sanoo sit taas joku. Ai jaa, mä ajattelin, että fire aspekti on taas sellainen, kun tää on muutenkin niin voimakas ase, niin en mä sitä tarvi. Mä ajattelin, että mä voisin heikentää vastustajia, jotta sitten ne ei tekisi muun niin paljon damagea. Mutta... kumpi on parempi teidän mielestä? Defeat. Mikä näistä teidän mielestä on paras? Ymmärsittekö te, mitä näissä on? Tää on siis sellainen, että fire aspekti ihan perus antaa fire damagea tosiaan vastustajan. Tuosta näkyy kuinka paljon. Tällä hetkellä toi melee damage on tollanen 144. Sitten toinen vaihtoehto on tää leeching. Tää sit taas hiilaa tosiaan mua. Aina kun mä tapan jonkun, niin se olisi niinku sellainen, että mä saisin siitä aina hiukan hiiliä, kun normaalisti mulla on pelkästään tää hiilausjuttu. Ja sitten toi viimeinen oli sellainen, että kaikki lähellä olevat mobit, niin ne tekee vähemmän muuhun damagea. Eli se olisi sitten taas niinku, miinus 20%. Niin. Mä en tiedä, mikä näistä on paras. Mä luulen, että toi, että se vähentää muiden damage, olisi mun mielestä kiva. Mut sit taas firei siellä nyt ehdotetaan kyllä enemmän. Niin mä en tiedä, että kumpi voisi olla parempi. Koita löytää jotain ruokaa, no sekin voisi olla hyvä. Wow! Mikä tuolla on? Mikä ihme? Ai niin, mä unohdin taas, että pitää ampua tolleen oudosti. Ai niin, hei, mulla on muuten mun toi rakas laama kaverini, joka voisi tulla tänne auttamaan mua näissä jutuissa, joten se on hyvä juttu. Ja level upia saada, joten me saadaan vielä lisää enchantausleveleitäkin. Firei, okei. Okay. Kaikki sanoi, että se tuli olisi paras, joten otetaan se tuli. Ups, hei, noin. Otetaan se tuli siinä tapauksessa, jos te sanotte, että se on paras. Ja vedetään se nyt maksimiin, koska miksei. Ei meillä ole mitään muutakaan, mitä me haluttaisiin nyt tässä kohtaa, joten okei. Okay. Nyt meillä on se tuli damage. Katsotaan, mitä se auttaa, jos me mennään tänne tappelemaan. Ja niin katsotaan siitä, niin hakataan sua nytten. Se kuoli siihen yhdellä, se kuoli sinne yhdellä. Nämä kaikki vaan kuolee niin nopeasti, niin mä ajattelin, että onko se vähän turha, mutta sit taas en mä tiedä. Ehkä se on ihan hyvä. Ai niin, mulla oli toi TNT, mä unohdin toi TNT. Ne kuoli kaikki sinne, se on ihan hyvä juttu. Noin. Loistavaa, tee fire, sen mä tein nyt. Saadaanpa enemmän, wow, okei, okay. Mielenkiintoinen, tollanen paikka, täällä on supplies, okei, okay, otetaan siitä niin. Ja sitten katsotaan, tuolta tulee hulluja tyyppejä, okei, okay, nyt siellä on jotain hullumpia tyyppejä, jotka pystyy tekemään kaikkea jännää, okei. Okay. Vedetään sitä, ups, mä käytin väärän, en mun pitänyt käydä, okei, okay, mun pitää ampua toi tyyppi tuolta. Tuolta äkkiä pois, jos mä haluun, mutta en mä pääse sen luokse, okei, okay, nyt mä pääsen sen luokse, nyt pitää käyttää toi. Ja sen jälkeen juosta sieltä pois äkkiä, okei, okay, huh. Saatiin tapettua se. Loistavaa. Näin se oma hoituu, näin se oma hoituu. Ei mitään aju, mitä tuossa äsken tapahtui, mutta onnistuttiin joka tapauksessa hakkaamaan ne, joten se on täydellistä. Ja noin niin. Onko toi joku poro vai laama vai joku muu? Joo, tää on mun rakas poroni. Sen nimi on Petteri. Ja sille ei oo punaista nenää. Vaikka mä kovin olisin toivonut, että sillä olisi ollut punainen nenä. Mut enpään saanut punaista nenää. Voi vitsi, okei, nyt täällä tulee tollanen ihmetyyppi koko ajan hakkaamaan mua, joten ammutaan tollanen sielun tuhoja. Joten sehän tuhos ne kaikki. Ha, loistavaa. Loistavaa. Oho, mä koko ajan unohdin, että täällä voi olla jotain tollasia ansoi niinku eri paikoissa. Mikäs sinä olet? Okei, sä muutat silleen, että täällä on tällainen ihme juttu. Hei! Hei, nyt toi meni tappelemaan ilman mua. Älä mene tappelemaan ilman mua. Tyyppi, noi. Huh, sinne räjähti. Sinne räjähti kaikki tyypit, joten se on loistavaa. Ja mulla on vieläkin tää tyyppi. Patteri poro. Ei patteri, nyt sä kuulit väärin. Nyt sä kuulit ihan väärin. Ei se ollut patteri. Okei, no olkoon patteri sitten. Siitä niin ammutaan sua noin, sen jälkeen alkataan sut ja sen jälkeen alkataan sut siitä niin. Ja sit mennään tästä näin läpi. Ja nyt meillä on avain, mä en tiedä mistä mä tuon avain me sain. Kuka näki äsken mistä saatiin avain, mutta yritin varoittaa. Joo, mä muistan, että sä yritit varoittaa. Niin, että täällä on näitä ansoja, niitä pitää varoa. Ja toi mun poro hoita, hei! Avain! Okei. Avain mennäs lähtee karkuun. En mä tiedä, että avaimet juoksee. Patteriporo! Jep, tää on nyt patteriporo. Patteriporo on mun ystävä! Okei. No niin, siihen niitä. Se menee tosta noin, sen jälkeen tosta noin. Se räjähtää, sinne mennään sit läpi. Wow! Siinä oli joku... Ai. Osui just siihen sitten. No, ei voi mitään.
Me voidaan mennä tänne katsomaan, mitä täältä oikein löytyy. Täältä voisi löytyä jotain mielenkiintoista. Katsotaan, hello, onko täällä ketään? Onhan täällä vaikka mitä? Onhan täällä vaikka mitä? Okei, no niin. Oho, okei, mun poro ei nyt mennyt tonne auttamaan noita yhtään. Poro, hoidan homma. Okei, se hoida kyllä. Se ei nyt yhtään kyllä osaa tätä hommaa. No mä räjäytän sitten kaikki, vaan ehkä se on parempi. Parempi idea vaan räjäyttää kaikki. Kukaan ei kuuntele. Jep, musta tuntuu, että nää porotkaan ei nyt kuuntele yhtään kyllä. Kyllä tätä, mitä mä yritän niille sanoa, mutta ei se haittaa. Porot on vähän sellaisia. Sinne ammutaan sinne lisää. Noin, sen jälkeen lyödään noita tyyppejä. Tällä tavalla, ja katsotaan tosta noin. Räjäytetään ne, ja sehän onnistuu erittäin hyvin. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mun käyttää niinku useammin vai harvemmin tota S-ää, tota kirjajuttu, mikä tosiaan räjäyttää tolleen noin kaikki paikat. Koska siinä on niinku puolensa ja puolensa. Jos mä käytän sitä, niin silloin tosiaan porukkaa räjähtää enemmän. Mut sit taas kun mä en käytä sitä, niin sit mulla on niinku isompi, tuhoisampi toi räjähdysjuttu, mitä mä pystyisin käyttämään. Niin mä en oikein tiedä, kumpi on niinku oikeastaan hyödyllistä. Wow, mä tajusin äsken, mä olin aika heikoillaan jäillä. Tosta noin saadaan hakattu noin onneksi just sopivaa hetkeitä. Ja se on hyvä juttu. Ja sitten hakataan teidät kaikki. Ja ups, ahaa, väistin sut! No niin, sinne kuoli se, että täällä ei ollut mitään. Täh? Miksi täällä ollut mitään? Mä en ole ymmärtänyt. Patteri kuolee kohta. No otetaan se takaisin. Minä pelastan. Aha, ei se toimikaan. Patteri, hei, ootko valmis kuolemaan? Niin, voitais hommata parempi patteri. En tiedä, se ei tunnu oikein nyt ymmärtävää, että sillä olisi tästä niinku ongelmia. Okei, nyt se palaa tuolla. Okei, niin mä voisin lyödä sitä kerran. Aha, ei se kuollutkaan siihen. Ja sit se tosta noin menee pikkuhiljaa palaa. Joten me palataan takaisin tänne näin. Mä luulen, että mä löysin tuolta sen, mitä mä halusin. Mä en vaan tiedä, mitä mä halusin löytää sieltä. Mutta joka tapauksessa päästiin ainakin eteenpäin ja se on täydellistä. Uudet patterit tarvitaan tuohon meidän poroon. Kyllä. Just näin. Sitä mäkin tarkoitin. Otetaan tuolta noin hiukan emeraldeja ja katsotaan sitten, sieltä tulee yksi tyyppi, joka yrittää kiusata mua, mutta ei onnistu siinä. Ja ei, sinne meni mun patteri! Ei, mun patteri poro! No niin. Oliks nyt kiva, että tulitte ja kiusitte mua tolleen. Mä haluaisin sen takaisin sen mun patteriporon, mutta ei näytä siltä, että sitä voitais saada. Tuolta noin ammutas teitä nytte. Ammutaan kaikki tyypit, ketään me voidaan hakata siitä, niin noin. Jes, loistavaa TNT. TNT saadaan, joten sitä voidaan käyttää, jos halutaan. Ja tuolla on porsas nytten. Nyt sinä olet minun. Jes, loistavaa. Okei, ainut juttu, mikä tässä miakas nyt on muuten vähän heikompaa, on se, että toi porsas lähti muuten ihan sairaan kauas karkuun. Se, että tää on niin hidas, että noi viholliset ehtii hakkaamaan mua ihan hyvin, vaikka mä niinku kiusaisin niitä. Wow! Ei tätä sinne, kaksi TNT:tä! Okei, kaksi TNT:tä! Kelpaa, sinne räjähti! Aha, sä et räjähtänytkään, voi vitsit, okei, nyt mä oon vähän jumissa, siihen kuolit sinä, mulla ei mitään jo, mitä mä äsken missasin, mä en missannut näköjään yhtään mitään, joten kaikki hyvin, mennään katsomaan uudestaan, mitä täällä on, ja tosiaan, hei, rip patteri, mutta patterin voi aina uusia, siinä on meidän patteriuhko taas takaisin, joten se on loistava, ja niin palataan sitten katsomaan tätä tilannetta, että mitä täältä oikein löytyy, vai löytyykö täältä yhtään mitään, mitä veikkaatte, onko täällä mitään järkevää, tärkeää, muuta sellaista. On täällä joku ihme arkku. Mä en tiedä, toi näyttää vähän pelottavalta toi arkku. Mutta kaipa me silti uskalletaan se avata. Ja sieltähän me saadaan jonkunnäköinen miakka. Mutta toi miakka näytti, että se on kai huonompi kuin toi. Tai no se on täsmälleen sama. Se on itse asiassa ei se olekaan täsmälleen sama. Siinä on huonompi toi tässä meillä on 44 ja tässä oli 140. Eli vähän heikompi. Tässä on toisaalta kyllä vaihtoehto, sitten mä ottaisin chains. Mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Aasi laittaa kaikki mobit yhteen. Tai sitten prospector, mikä tekee mitä? Löytää emeraldeja paljon enemmän. Mä en tiedä kaipaanko mä mihinkään emeraldeja. Mulla on vieläkin vähän niinku mä oon vähän vieläkin pihalla, että mihin mä emeraldeja tarvin. Koska musta tuntuu, että mä saan niinku emeraldeja paljon enemmän niinku. Tai siis mä tarkoitan, että mä saan paljon parempia aseita kuitenkin näistä dungeoneista. Niin miksi mä edes ostaisin mitään esineitä? Jos teillä on joku hyvä idea siihen, että miksi mun pitäisi tehdä jotain, niin kertokaa ihmeessä. Ammutaan tuonne noin, tuolla oli itseasiassa Endermani myös, joten mennään hakkaamaan sitä sitten. Sitten seuraavaksi hakataan sua, noin, se lähti jonnekin tosta, noin, hakataan sua, noin, loistavaa. Hakataan uudestaan, noin, ei kuollut vieläkään, kuole pois, mä voisin vaan räjäyttää sen. Ei räjähtänyt, noin, okei, se kuoli siihen, ja sit saadaan jonkunnäköinen ihme juttu. Saadaan armori lisää, nyt voidaan katsoa toi armori, oisko se nyt parempi.
Tää olisi kuitenkin nyt parempi kuin toi toinen. Ja tähän mä sain sitä Electrified, joten mä voisin ottaa sen. Joten siinä tapauksessa me vaihdetaan tää nytten päälle. Ja sitten me voidaan tähän ottaa tää Electrified juttu. Tässä olisi jotain muutakin cooldowni esimerkiksi heikommaksi. Ja potion barrieri, eli when your healing potion you take... Ahaa. Eli kun mä käytän tota noin healing potion, niin mä ottaisin vähemmän damagea. Mut en mä tiedä, mä tykkään tästä silti. Mä otan tän, koska tää oli kiva. Oho, mä en saa sitä enempää. Paitsi että saan, jos mä teen silleen, että... Totta no, niin mä myyn ton pojes. Hups, en pitänyt vaihtaa sitä, vaan myydään se pojes tolla tavalla. Niin sit mä saan tosiaan paremmat jutut. Nyt mä näytän coolilta. Woo! Oho, mä en tiennyt, että shift... Ei kun en mä painanutkaan shiftiin. Mä yritin lyödä jotain, mutta joka tapauks, okei. Nyt me ollaan täällä näin. Katon tätä striimiä patterin takia. Hyvä, mahtava kuulla. Mahtavaa kuulla, että olette täällä patteria tukemassa. Laitetaan tosta noin tolle. Katsotaan sitten burning. Hetkonen, yrittääks joku lyödä mua? Ei kun, patteri host. Se on täällä yksin noin kaikki. Mahtavaa. Sä oot kyllä oikeesti tosi hyvä hevonen. Ei kun, mikä se oli? Poro. Poro se oli. Okei, okay, protection. Mä saisin protectioni, eli mä ottaisin vaan vähän vähemmän damagea. Tai sit gravity pulse. Mitä? Every 5 seconds pulse near by enemies towards you. Eli mä saisin niinku lähemmäs vastustajia. En mä kyllä sitä halua. Mä en halua, että vastustaja tulee lähemmäs mua. Mun mielestä mulla on ollut suurin ongelma se, että ne lähellä olevat hevoset, kun vastustajat hyökkää mun kimppuun. Sitten olisi tollanen, että kaikki palaa. Kumman mä otan mieluummin? Otanko mä lisää protectionia vai otanko mä ton, että vastustajat palaa, kun ne tulee mun lähelle? Kumpi on parempi? Kumpi on parempi? Nyt saatte päättää. Mulla on vielä... Oho, hups, en mä sitä aina, tossa oli tollanen. Wow. Niin, mulla on tällä hetkellä siis sellainen tilanne, että nyt ammutaan tonne noin tuota tyyppiä. Tuhoudu sinne! Se tuhoutus jo. Hee, olipa helppo. Okei, noin menee tolleen. Fiu, ja sit voidaan mennä. Häppälä jää siihen väliin. Okei, niin kumpi on parempi? Palaaminen on parempi kuulema. Okei, te haluatte vaan pelkkää palaamista koko ajan vaan. Se on vaan tärkeintä. Otetaan palaamista siinä tapauksessa. Otetaan sitä vähän ja otetaan toi electric damage sit toiseksi. Niin nyt jos joku tulee mun lähelle, niin tosiaan... Wow, miksi mä menin tänne? Mä en tiedä, mutta tossa oli tollanen hullu kohta, mistä voi käydä huonosti. Katsotaan hetkinen, toi toinen ei edes... näköjään... Okei, kyllä se toimii. Älä satuta ittees nyt, Petteri! Ops, okei, en mä tiedä, että siinä oli sellaisia. Täällä ei ole mitään erikoista, mä en tiedä, miksi mä tulin tänne sitten. Ei, nyt, okei, mennään tästä näin. Toi tulee tosta noin, niinku nytten, ja mä voin mennä siitä ohi. Hyvä, loistavaa, ja sitten tästä näin. Ei, älä, Panteri! Panteri, no niin, tuu pois nyt, ei, Panteri punakun, älä kuole sinne nyt, kiitos, en mä suomannut, että tässä oli tollasia. Hee, upsista. Okei, mennään tonne noin nyt lähelle ja katsokaa sitä. Nyt mennään ja räjäytetään kaikki ja mennään takaisin tonne noin ja ammutaan tosta noin. Niin, kuolette sinne, niin hyvä. Mahtavaa, ja sit otetaan vähän leipää tosta noin ja kaikki hyvin. Joo, taidan nostaa jäsenyyden. Mahtava kuulla, että on tullut siihen päätökseen. Tosiaan, jos joku ei tiennyt, niin jäsenyyden pystyy ostamaan. Siitä saa kaikki mahdollisia kivoja etuksia. Pääsee mukaan tosiaan erinäisiin peleihin. Ja sit pääsee jatkoille höpöttelemään mun kanssa aina striimien jälkeen. Ja muuta tällaista kivaa. Ja katsotaan sitten, täällä on joku hullu tyyppi, joka yrittää palaa. Mä en oikein tiiä. Nyt varsinkin nytten, kun mulla on tää burning-juttu, niin se olisi paljon parempi, että mulla olisi se niinku... ihme ase, mikä ampuu ihan lähellä olevia. Ehkä sen takia, että sitten mä tosiaan mun olisi pakko olla niitten lähellä ja ne palais nopeampaa. Mut sit taas en mä tiedä, että onko se tarpeellista. Vapaa, mennään äkki tosta ennen kuin tapahtuu mitä. Hetkonen! Mitä sä aiot tehdä mulle? Oh, nyt tuli joku ambushi, eli hullu hyökkäys, okei, kaikki hyvin, ei tässä tuonne noin nyt tollanen, niin te kuolette sinne, niin, ja me siinä aika mennä tänne, ja minne mun patteri meni, ei oo todellista, patterit loppu kesken kokonaan, okei, ei voi mitään, mutta ei saa haittaa mitään, selvitään kyllä tästä näin, ilman patteriakin kyllä, itse asiassa selvittiinkö me jo, hetkinen, vieläks nyt tulee lisää tyyppejä, ei ollut todellakaan reilu, okei, kaikki hyvin, okei, vedetään toi nyt tässä kohtaa, että me selvitään tästä tilanteesta, Oi, tei tää on ihan liikaa, joten mun pitää räjäyttää teidät. Noin, kiitos. Omena tuli täydelliseen paikkaan. Jes, kiitos. Sinne kuolitte. Wow, teitä paljon. Patteri, auta mua, patteri, nyt on sun paikka. Mikä 3.0 vai mikä sä oot? En mä edes tiedä enää. Toi pitää saada äkkiä ulos tuolta. Toi pitää saada niin nopeasti ulos vaan kun pystyy. Jes, se räjähti sinne. Näin se oma hoituu, niin saadaan kaikki hoidettua. Täältä saadaan strength pot. Aha. Mä oon tässä saanu strength potion, jos mä olisin tajunnut, että mä saan strength potion, niin ei mulla olisi ollut mitään ongelmaa tässä näin. Mutta joka tapauksessa saatiin hakattu noin, saadaan tässä näin pari tällaista juttua.
Ja sitten katsotaan, siinä on yksi tyyppi, moi. Se kuoli siihen. Ja sen jälkeen hakataan sut siitä, niin sitten ammutaan sua sieltä, niin noin. Okei, ei jäädä palamaan tuohon noin. Nyt mä saisin tollasen ihme jutun, mutta mä luulen, että näiden sielujuttujen kanssa mun kannattaa käyttää mieluummin nyt tätä, tätä ihme miakkaa, koska tää on oikeasti aika kova miakka kyllä. Wow, ai siinä oli tollasiakin. Okei. Mä tuun katsoa, mikä täällä oikein meininki. Täällä on selkeästi niitä tyyppejä, jotka yrittää kiusata mua. Seuraava striimi tulee maanantaina, siitä tosiaan kyseltiin. Ja tota noin, niin taisin syö liikaa suklaata. Voi ei. Se ei oo koskaan kiva. Kiva tilanne, jos syö liikaa suklaata. Okei, tää kyllä lyö vähän hitaasti, mutta eikä se haittaa. Onneksi patterit voi uusia. Jep, mulla on ladattava patteri. Moi, patteri, sä oot ladattava. Hyvä. Loistavaa. Voi kun tässä voisit nimetä noi oikeesti, se olisi kiva. Se olisi kiva, että vois nimetä. Katsotaan nyt, täällä on tyyppejä. Hakataan teidät nyt. Siitä niin muutama osuma ja selkeä tosta noin. Sen jälkeen mennään tänne näin. Aha, sä kuolet kans. Tosta noin, sinne kuolette. Kaikki kuolee, hyvä. Loistavaa. Opa, niin. Yritättekö hakata mua? Ei onnistu. Kaikki on niin, kuolemassa sinne. Kuolkaa kaikki sinne. Yes, mahtavaa. Sen jälkeen tänne. Mä en tiedä, onks mä niin menossa oikeaan suuntaan. Musta tuntuu, että mä oon menossa oikeaan suuntaan. Mä en tiedä, olisiko tuolla ollut jotain, mitä mun pitää käydä katsomassa, mutta käydään katsomassa nopeasti. Tuleeko huomenna video? Huomenna on perjantai, eli ei tule. Ja lauantainakaan ikävä kyllä ei taida tulla video tässä näillä näkymin, koska tosiaan en mä oikein tiedä mitä video mä tekisin ja en mä sit tehnyt mitään, niin sit eipä. Eipään tuu sitten videota. Toivottavasti se ei haittaa ihmisiä. Ihmisiä se ei niin paljon. Voidaan sitten taas katsoa myöhemmin, että jos niin alettaisiin tekemään aktiivisemmin, mutta nyt tällä hetkellä tuntuu siltä, että mä haluan tehdä mieluummin vähän vähemmän ehkä ja ehkä sitten pyrkii tekemään ehkä vähän laadukkaampaa sisältöä, niin sitä varten tosiaan päädyin sitten siihen tulokseen, että mä räjäytän nää kaikki. No niin, sinne kuolit. Hehe, sinne meni väki. Väki vähenee, pidot paranee, mutta nää tyypit nyt ei suostu. Suostu oikein niinku tekemään mitään. Kuolkaa nyt pojas. No niin, kiitos. Noin, hyvä. Heitetään toi tonne noin. Mä tiedän, että sieltä tuutte ole onnellisia. Noin, sieltä räjähti vaikka kuiman tyyppi. Ja sen jälkeen, wow. Mä tajus just äsken, mä oon jo väishopet. Noin, ei mitään hätää. Kaikki hyvin. Mä säikähdin aika pahasti. Säikähdin aika pahasti kyllä, mutta selvisin hengissä ihan hyvin. Ja nyt mä yritän tästä jostain syystä tulee ihme juttu tuolta, mutta saatiin tuottu noin kaikki ja sen jälkeen saatiin omena, joka parantaa mua sit vähän paremmin ja saatiin level up tähän just sopivaan kohtaan, niin saatiin vielä parannettu itsemme vielä paremmin. Ja tuolla on sit Endermani. Enderman, tiedän, että sä oot tapella mun kanssa. Tiedän, että sä oot kova tappelemaan, mutta se ei auta mitään, koska sä räjähdät nyt kuolet siihen ja se on siinä. Loistavaa, se ei ollutkaan vaikea homma. Ja katsotaas nyt, tuolla olis potti on Shadow. Mikä? Ai nyt mä oon niinku tällainen näkymätön. Okei, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja en oo enää näkymätön. Okei. Musta tuntuu, että tää ei näytä kauhean lupavalta. Okei, mennään pois. Aki, karku. Pääsin karkuun. Sinne meni. No niin, mä hakkaan mieluummin nää tyypit täältä. Tää näyttää paljon kivemmilta tyypiltä. Okei, musta tuntuu, että se kohta hyökkää tänne näin. Mun on pakko mennä sinne kyllä kohtaan, ei mitään hätää. Mutta niin mä vaan halusin nyt katsoa, että mä saan mun patterit ladattua. Haha, patteri! Ymmärsittekö, mä sain taas sen takaisin, joten se on hyvä juttu. Ja katsotaan nyt hakata sut siitä, niin. Ja sitten, ollaanko me valmiita tähän? Nyt tulee bossi, jep joo, mä katsoin kanssa, että toi näytti siltä, että nyt tulee bossi ja me ollaan ehkä pulassa, mutta ei me olla pulassa, kun me hoidetaan tää homma hyvin. Eli lähdetään tänne näin ja katsotaan siitä, niin ammutaan sut nytte. Ja sen jälkeen katsotaan, missä täällä on bossi. Siellä. Okei, eli mun pitää vaan ampua sitä tarpeeksi, että se kuolee. Ja wow. Okei, mielenkiintoinen. Okei, nyt se taas teki tollasen ihme jutun. Okei, noi tekee todella paljon damagea. Miksi ei otettu sitä protectionia, mä en tiedä. Mutta okei, sieltä tuli tollanen hullu tyyppi. Ja sitten hakata sitä hiukan. Okei, niin mä tajusin. Mitä mun pitää tehdä. Mun pitää olla hengissä. Mun pitää pysyä hengissä, ettei tässä käy huonosti. Eli hakataan sut nyt siitä, niin. Ja sen jälkeen ammutaan tosta noin. Ja sen jälkeen katsotaan, että toi olisi tuolla nyt tällä hetkellä. Wow! Okei, kaikki hyvin. Mä vaan tarvisin jotain ruokaa, että mä selviäisin tästä paremmin. Mutta mulla ei oo, joten se ei oo kauhean kiva juttu. Kiva juttu, että mulla ei oo ruokaa, mutta ei saa, että kyllä mä selviin tästä silti. Kunhan mä vaan keskityn siihen, että mä saan osumia siihen vastustajan. Missä se on?
Missä on? Se on tuolla, okei. Okay. Mun pitää vaan osua siihen, koska se on kuitenkin se meidän tärkein vastustaja tällä hetkellä, mikä meidän pitää saada hoidettua. Niin sen takia, tärkeämpää on osua mieluummin siihen kuin noihin muihin tyyppeihin. Joten osutaan nyt muutama kerta sinne niin tolla tavalla, niin saadaan hyviä osumia siihen. Ja sen jälkeen, kun ollaan saatu se otettua, niin sitten räjäytetään tosta noin. Nyt me ollaan tästä kaikki keskellä ja sitten pitää käyttää hiiliä tässä kohtaa. Ja sitten muutama tollanen osuma tonne noin, niin se on hyvä juttu. Sitten aikataan sut siitä, niin. Ja sitten ei muuta kuin osumaan uudestaan tonne noin. Uudestaan. Osutaan täysillä vaan päin, niin se riittää meille. Eli tosta noin, niin se kuolee pikkuhiljaa. Wow, nyt on toi sairaasti noi tyyppejä, mutta ei se haittaa. Meillä on tämmösen kaikki mahdolliset hommat, mitä voidaan käyttää. Wow. Okei, nyt meillä on tilanne päällä. Missä meidän batterit on? Mä en tiedä sieltä. Yes, huh. Tee jotain pahaa noille tyypeille. Hyvä. Huh, kaikki hyvin. Kaikki erittäin loistavasti. Ei mitään hätää. Kaikki on erittäin hyvin. Missä se paha tyyppi nyt on tällä hetkellä? Tuo se on. Ammutaan sitten täältä näin vähän kauempaa. Tosiaan se ei näe meitä, niin meillä on kaikki hyvin. Hups, okei, nyt se taas hyökkäs meidän kimppuun. Mä voisin hiilata itteni taas välissä, koska mä pelkään, että mä muuten niin se osuu meihin ja sit melkein huonosti. No niin, ammutaan sitä nytten tästä näin. Se menettää paljon damagea. Wow, okei, kaikki hyvin. Väistettiin kaikki. Ja sen jälkeen, nyt se on tuolla näin. Okei, ammutaan sitä. Ammutaan sitä vielä kertaalleen. Hups, okei, siihen tuli ihme puolustusarmeija. Hei, tuu tänne näin. Ei, sinne kuolee mun kaveri. Ei, kaveri ei jätetä. Noin, hyvä, mahtava. Sen jälkeen katsotaan sitten, missä se tyyppi on. Se on jossain täällä näin. Okei, me ammutaan sua. Ammutaan sua vielä kertaalle ja sen jälkeen tosta me BOOM! Sinne kuolee ja saadaan tuotu toi tyyppi täydellistä. Huuhuu. Se oli kyllä paha, se oli kyllä erittäin paha. Patteri Minsuari, no pitää ehkä hankkia Patteri Minsuari. Mut toi oli kyllä onnistunut. Saavutus, mitäs täällä on? Mitäs te ootte? Saanko kysyä, miksi täällä on tällaisia? Nyt ammu sitä! Kuole! Jes, mahtavaa, kaikki hyvin, saatiin hakattu se. Joka jälkeen, tää ei loppunutkaan vielä. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitää vielä jatkaa pidemmälle. Noniin, ootko valmis? Mä ammun sut, noin. Ja sitten tulee batteria päihittää se yhdellä ammuksella. Täh! Mitä se teki? Mitä se tolleen muka meni? Sulle tuli parempi asia. Joo, mä näin. Mut mä en kyllä tota halu. Tota mä en kyllä aio ottaa. Tollanen! What? Mikä tää on? Mä en tiedä, olisiko tää niin hyvä kuitenkaan. Kertokaa, pitäisikö mä ottaa toi ase. Se on niinku vähän pidemmältä mä pystyn lyömään, mut sit taas se on vähän heikompi. Niin, ja siinä ei oo ihme soul-juttua, sielujuttua. Toi sielujuttu on hyvä, sen takia mä tykkään siitä. Niin, mä en tiedä, että haluuks mä eroon siitä. Ja otetaan nyt toi ja katsotaan sitten, ammutaan teitä nyt tässä kohtaa, tällä tavalla ja tosta noin, wow! Okei, okay, niin toi pitää hoitaa kyllä tuolta alas, ei sitä pystykään hoitaa tolle alas, okei. Okay. Me ollaankin pulassa sitten, jos emme pystytä muka täältä ampumaan sitä, yritetään ampua sitä tuolta näin. Hyvä, lyödään tota ja sen jälkeen, älkää tuoko mun kaveria, älkää kiusko mun kaveria, no niin kiitos, hyvä, mahtavaa, saatiin tuottu kaikki tyypit. Huhhuh. Se ei pussillisen suklaata alle 30 minuuttia. Voi ei, miksi sä menit niin tekemään? En mä tiedä, riippuu kuin iso pussi se oli. Se on vähän siitä varmaan kiinni, että onko se hyvä vai huono idea. Tuolta tulee paljon tyyppejä, mutta ei se haittaa, mitä me saadaan hakattuna joka tapauksessa. Ja sitten katsotaan. Wow. Ei, tää ei ollut meidän. Ups. Kaikki hyvin. Mä nyt pysyn täällä näin. Toivon, että mun batteri voisi auttamaan. Noin, mahtavaa. Okei, tää tuli tänne näin. Kiva, kun tuli tänne näin tappeleen mun kanssa. Me ei olisi yhtään kaivattu sitä kyllä, mutta ei saittaa. Okei, noin yrittää tuolta kans tulla pikkuhiljaa, mutta ei ne pääse tänne näin ja mä en näköjään osu niin kanska. Oho, mä räjäytin ne silti. Toi oli loistavaa. Ja nyt käytetään toi hiilijuttu ja sit me ollaan taas onnellisia tässä hommassa. Ja sit mennään hakkamaan sut ja sit siellä on ihan sairaasti tyyppejä, ketä pitäisi ampua. Ja ammutaan teitä siinä tapauksessa. Ja väistetään noi tosta noin ja sen jälkeen mennään tänne näin. Katsotaan, nyt me ollaan taas kaiken keskellä. Tää on aina tää juttu, mitä mä teen. Mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, mutta joka tapauksessa, jos mä menen tänne näin ja sit mä vaan räjäytän kaikki, niin ehkä se on hyvä idea sitten. Ja ammutaan toi tuolta noin ja tuolta noin vielä kertaalle yksi tyyppi ja sit se alkaa olla aika hyvä tolla tavalla, paitsi siellä on yksi tollanenkin vielä, jonka jälkeen siinä taitaa olla kaikki tyypit tuhottu, joten hyvä, loistavaa, hetkonen. What? Mitä? Ai tää loppu? Nätti! Mahtavaa, päästiin läpi. Loistavaa, huuhu.
Aikamoinen. En mä odottanut, että se loppuun tulee yhtäkkiä vaan. Se oli tosi hämmentävää. Veppu sanoi, että pitäisi ottaa se ase käyttöön. Katsotaan sitä asetta. Nyt, jos mä saisin jonkun artifakti, niin mä voisin mielelläni kyllä vaihtaa sen. Mutta mä en oikein saanut mitään hyviä. No just saatiin! Yes! Mitä te tekee? Tää laittaa jonkun, suojaavan kilven. Katsotaan, millainen toi oli suojaava kilpi. Okei, eli kokeillaan tätä. Eli jos mä vaihdan se vaikka tohon noin, niin siis tää on siis, mun pitää käyttää toi. Eli tästä tulee suojaava kilpi. Okei, että jos mä haluan, niin mä pystyn käyttämään tällaisen. Niin sen jälkeen kukaan ei pysty tuhoamaan vaan mä silleen, mun pitää lähteä karkuun. Toi voisi olla ihan kiva varmaan. Nyt kun mulla on toi suojaava kilpi, niin se tarkoittaa sitä, että kun tyypit tulee tappelemaan mun kanssa, niin sitten mä pystyn tosiaan lähitaistelua tekemään paremmin. Kun ongelma on ollut nyt mun mielestä se, että kun mut piiritetään, niin sit mulla ei mitään, millä mä saan suojaututtua. Mut toi auttaisi nyt siinä asiassa. Mut sit taas se, että haluuks mä sit pitää mieluummin toi ison räjähdejutun vai sitten ottaa mieluummin tän, niin se on sit toinen kysymys, mitä mä en osaa vielä vastata. Ja ton, kun mä saan nyt ton ja mulla on enää toi sielujuttu toi yksi, niin tässä kohtaa mä voisin periaatteessa vaihtaa itselleni nyt tän aseen, jos te sitä sit halusitte. Se voisi olla ainakin mun mielestä ihan järkevä idea, koska se kuitenkin on niinku suurempi levelinen selvästi. Joten sen mä voisin tehdä kanssa. Mut se sitten näitä mä otan siihen, niin se on sit taas toinen kysymys, mistä mä nyt taas en sit ainakaan suoralta osaa sanoa. Lootingia tällaista mä en halua, koska en mä tarvi mitään itemeitä mun mielestä sit sen enempää. Mä tiedän, että täällä on tää tyyppi, kenet mä voisin kai ostaa jotain. Me voidaan kokeilla. Make a trade, eli mä käytän 100, niin mä saan tollasen. Hei! Mä luulin, että noi on aina tosi huono levelisiä. 38 on hyvä levelinen. Hei! Toihan oli loistava. Mä oon jotenkin kuvitellut, että tosta ei saa muuta kuin huonoja diilejä vaan. Mut otetaan nyt uudestaan sitten, katsotaan. No niin mä sain 35 levelisen, se sit oli jo heikompi. Niin mä en aina tiedä, että mitä kannattaa ottaa, mutta me voitais tehdä nyt sillä tavalla joka tapauksessa, että tulee lopetelle tää striimi tähän näin. Revilotto ainakin kovin siellä lupaili, että tulee kertomaan mulle, että mitä kannattaa ottaa mihinkin paikkoihin. Joten kiitos kaikille, jotka tosiaan oli tää striimissä. Jatkoilla jatketaan varmaan pelailua. Pelataan ehkä yksi joku kierros, jos siellä on jäseni, jotka haluaisi pelata mukana, niin muutama mahtuu messiin. Ja aika kieromiakka, jep. Mut tosiaan, joka tapauksessa kiitos kaikille, jotka oli nytten messissä. Ja erityiskiitos myös tosiaan, erityiskiitos ensinnäkin Vilskulle, kun aina muistuttaa. Mutta erityiskiitos King Konnille tosiaan, siellä tällä hetkellä Mystery Masteri, Your Destroy, Ana Y, Ilmari 77 ja Miksu tosiaan ovat tällä hetkellä King Konnia. Ja tämän lisäksi tosiaan mä haluan vielä sanoa kiitoksen vanhoille King Konnille, eli näille, joilla on nää ekstra kuukaudet jäljellä. Mä en itseasiassa tiedä, vaikka kaikille ei enää olisi, mun pitää tarkistaa ne tänään kaikki läpi, että kenellä vielä on ekstra kuukauksia muuta sellaista, mutta joka tapauksessa kiitos myös heille. Eli sieltä löytyy Megamasteria ja Retsam Iretysymiä ja J-Kokki YT-tä, Superhamsteria ja Mystery Masteria. Ja sitten nämä Mystery Masterin kaikki mahdolliset käyttäjät, mitä näitä nyt oli. Nock, Nils, Atis, Etelel, bla bla bla. En mä sen jaksa sanoa noita kaikki nimi, liian vaikea nimi. Musta tuntuu, että se on ihan ok Mystery Masterille. Toivottavasti, että mä en aina niitä kaikki hoe, mutta joka tapauksessa. Kiitos. Iso kiitos tosiaan Mystery Masterille. Se on tosiaan hänen käyttäjään noin kaikki tyypit, mitkä on outoja. Jos haluatte tietää niitä nimiä, niin kattokaa tuolta noin videokuvaukset. Sieltä löytyy. Ja osaat noin It's Wordin jutut, mut mun nimi silti sanoit väärin. Mitä? Ilmari 777. Mitä mä sanoisin väärin? Vai sanoinko mä äsken vaan 27? Mä en oo täysin varma. Mutta joka tapauksessa, kiitos kaikille, jotka oli messissä, ja me tullaan näkemään seuraavissa videoissa, striimeissä, joka puolella, missä ikinä nähdäänkään, ensi viikolla jatketaan, ja siinä asti, kun jatketaan, niin joo, ei muuta kuin se on, moikka!